Dil gire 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 gire. Mihin reagoida? Monelta sä oot herännyt tänään, että sä oot päässyt tänne meidän kanssa reagoimaan? Mä heräsin reagoimaan tänään niin 4:40. 4:40. 4:40 kello herätti ja kello on nyt melkein 10. Mitä kaikkea tässä on tapahtunut? Siitä pisteestä, kun sä reagoit herätyskelloon, niin tähän hetkeen. No mä heräsin, pesin hampaat, laitoin vaatteet päälle ja juuri siinä järjestyksessä. Ulos ovesta, rautatieasemalle, auto parkkii, reppu selkää junaan, pikku tirsat, kuppikahvia, puuro mustikoilla, Helsinki, metrolla, kävelin vesisateessa ja nyt mä oon täällä. Mutta onneksi tänään reagoidaan. Mihin me reagoidaan? Meillä on tänään kaikkien aikojen viides jakso. Kaikkien aikojen viides jakso. Ei ensimmäinen, vaan kaikkien aikojen viides Dudesonit jakso. Joo, tää on todella spesiaali, koska tää on viides. Hetkinen, jos 2001 alkas muun TV:llä Dudesonit, tää on viides. Oliko tää kuvattu 2000 jo? Joo, 2000 oli kuvattu. No oli kuinka se silloin meni? Oliko kaikki jaksot kuvattu ennen kuin ensimmäinen tuli? Ja sitten kakkoskautta alettiin. Kakkoskautta niin, mutta kato, juonot kuvattiin. Juontoja kuvattiin. Niin, eli ei ollut. Ei ollut täysin. Niin. Eli tää on saatettu, nämä juonot on saatettu kuvata 2001. Joo, ja mutta tässä stuntit on kuvattu 2000. No niin. Ja laskennallisesti tämä jakso on tullut ulos 2001 helmikuussa. Eli jos olette katsonut näitä aikaisempia reaktiovideoita, niin voitte huomata sen niinku huikean kehityskaaren. Tässä jopa ehkä itse on havaittu. Kumpaan suuntaan mun pitää tänne näyttää, että se näyttää teille järkevältä tonne päin. Ennen kuin mennään tähän reaktiovideoon, niin nyt sulla on chanssi soittaa kelloa. Nimittäin sä tiedät mitä tehdään nyt, koska olet luultavasti jo tilannut tämän kanavan, mutta nyt ennen kuin katsotaan videon loppuun, niin soita kelloa, joka on siinä subscribe-napin vieressä, eli tilanapin vieressä, niin sä tuut saamaan ilmoitukset aina kun meillä tulee uusi video. Niin et missaa videota, joten tee se nyt, soita. Hirveän kätevä systeemi. On. Kyllä, että tavallaan niinku liity nykypäivän postituslistalle. Tää tehtiin vaan kerran, viides jakso, vuonna 2001. Dudesonit. Extreme Dudesonit. Maailmankiertue. Noniin, saaks pistää pyörimään? Pistä vaan. On tänään onnen päivä, on Dudesonit. Jätkä on laulanut. Ja onnellinen on. Ja Jukka on laulanut. Kyllä. Meidän onnea pursuava maailmankiertue jatkuu. Lähdetään Utahiin. Lisäksi meillä on tutut sälät mukana, jotka aina niin säväyttää. Temppukä. Mut nyt tuli nämä paidat. Tää oli ekat mertsit, mitä me tehtiin. ExtremeDudesonit.com. Kuinka nerokas teksti voikaan olla tuota paidassa, mut joo. Joo, kyllä se oli toimiva. Aika nopeeta saatiin mertsit kehiin, miettikää. Mut sekin itseasiassa tuli sen takia, että joku meidän faneista kysyi, että onko teillä mitään paitoja, ja sitten niitä ruvettiin tekemään. Ollaan nyt tullut tänne Utahiin. Nimenomaan Utahiin. Joo, ja kato, kuten kuvasta näkyy, niin tänään harrastetaan vesiurheilua ja tässä pitää nyt ensin pistää vehkeet lyöntiin. Tässä on tää mun oma siiskootteri. Tää on kehun nyt siitä pommin kestävä. Tää on, niin mä kehun tätä, kun sulla on tommonen romu. Kato nyt mikä lehti. Jatkataan, katsotaan mikä hiustyyli. Utahissa, Jukka oli kato Intis tollon, niin se oli lyhyet hiukset. Sä kävit Intissä, mutta sä et sen vapautuksen tosiaan. Oi vitsi, kun toi routsikka oli siellä, nyt siellä olisi vettä. Eli tää oli siis Seinäjoella routakallio. Täällä käytiin uimassa lämpöisinä kesäpäivinä. Tuo oli hyvät kalliot, mistä hypittiin. Tonne oli matkaa ehkä 10 kilometriä Seinäjoen keskustasta. Ja paikka ei siis enää ole, sieltä on louhittu niin paljon. Siellä joo, se on tyhjätty ja nyt ne louhii siellä taas. Tuus nyt pappa tänne. Anna se mahakin tänne, niin mä saan siitä otteen. Ei jää sinne kiven rako. Jarno sanoi, että Jukka oli tuolla Intis, sen takia silloin on lyhyet. Tai tollanen klanin pää, niin mähän tosiaan sain siis vapautuksen armeijasta aikanaansa. Olen oikea kätinen. Ja eikö sä sanonut, silloin siis ihan samana keväänä se samana keväänä, joo. Me yritettiin mennä, treenattiin Jukan kanssa siis LJK:hon. LJK on siis laskuvarjon jääkärit. Joo. Hyvä paikkaus. Tataa kipiä. Sulla oli suhtelut. Ai vitsi! Tyhmyydellä ei oo rajaa. Ehkä hyppäs tuolla niinku pepuvet tonne veteen vaan. Geiguore. Päästään ehkä asiaan jo. Ollaan tänne kavuttu tänne korkeille jylhille rinteille. Tuus nyt Jukka säkin sieltä.
Miks tässä tarvitsee? HP oli Intissä silloin, kun tätä kuvattiin myös. Joo, mä oon ollut Intissä silloin, kyllä. Niin. Kattokaa, kun Jukka Jumaleissa Jukka pullistelee. Se on ihan hirveä scrollis kunta. Onko siellä muuten Intin vielä nuo uikkarikielessä? Oli varmaan. Joo. Näytti ainakin. Onko se varastanut Intistä nyt? Jukka, palautan ne. Mä jotenkin muistan edelleen, kun esimerkiksi tuohon kuva tehtiin. Siis jotenkin tää on niinku jännää, että muistaa tällaisia asioita. Miten, kun, siis mä kuvasin nämä jutut, leikkasin nämä ekat jaksot myös. Ja sitten tuossa oli tavoitteena vaan, että saadaan näyttää tuo paikka mahdollisimman korkealta. Ja no kyllähän se korkea on. No on se korkea. Jotenkin kun tuolloin ei ollut GoProta eikä mitään muitakaan kikkakameroita. Oli vaan sellaiset niinku mini DV kautta high 8 kamerat ja joku tosi alkeelliset laajakulmalinssit. Niin. Sen takia me saatiin asioita tehtyä, koska ei tarvittanut hipistellä niiden kameroiden kanssa. Sitten oikein kaikki sinne olisi pitänyt saada monesta eri kulmasta. Ja nyt mä oon taas kumiveneellä kuvaamassa tuolla alhaalla. Kyllä me vähän kuitenkin hyfisteltiin. Olis jätkä hyppäs noin. Joo, joo. Jätkä, vitsi jätkä ollut kova hyppiä. Oh. Niin, olen ollut. Kään tästä menneestä aika vuodesta. Tästä stiigalla lasketaan tuonne alas. Yes. Mutta, ettei kannata huolestua, mullahan on kuitenkin turvatyyny. Mitä tuokaa olisi auttanut, jos mä olisin pääni lyönyt kiveen? Se ei ollutkaan mua varten, vaan se oli stiigaa varten. Niin. Joo, se oli. Mä löydetään stiiga sieltä pohjasta. Tuossahan oli sellainen niin kuin 4-5 metriä vettä tossa. Tossa kohtaa louhosta. Ja se löytyi sieltä, koska se on studiossa. Tuo sama stiika on siellä, kun te juonatte nyt. Nyt mennään takaisin. Nyt siis joo, vähän välistä se saa. Kato, tossa on se stiika! Jukka istuu sen päälle. Mut omat rojut jätkät keräs ja sit sieltä lähdettiin taas. No totta kai omat rojut pitää kerätä. Niin, niin. Mutta siis silleen, että ei ollut mitään isoa porukkaa. Tuolla Junni oli kuvaamassa, eli meitä oli 4, kun me tehtiin. Mitä tykkäätte meidän nettisivuista? Koska mitä tykkäätte meidän? Käykää tsekkaas meidän nettisivut. Mä luulen, että tänä päivänä ne ei ole ihan niin häikäisevät enää kuin oli silloin aikanaan. No mut ne on kuitenkin. Tullaan parantaa niitäkin. Käykää tsekkaas ihmeessä. Hei, kertokaa meille kommenteissa, että mitä te toivoisitte, että me pistettäisiin sinne nettisivuille. Kato, nyt kun tehtiin lupaus niiden parantamisesta, niin mitä te haluaisitte, että siellä on? Mut kaupastakin löytyy edelleen jotakin kamaa, että joskin kyllä. Siinä niinku on sitä todellista kaverirakkautta näkyy, että niin no. Vaikka niinku välistä ihan niinku tosissaan sekin hakataan toista, niin sitten kuitenkin ollaan kavereita. Niin no, mä ajattelin, tuntuu, että meni vähän Jukalla, meni ihan alle toi, kun sain yhden lähtenä. Yks lähtenä, niin no, piti vähän antaa takaa. Joo. Temppuker, terve. Joo, tällä kertaa me ollaan nyt sitten siirrytty aivan eri kategoriaan näissä tempuissa, että mitäs me tällä kertaa? No me opetetaan tämmönen pari kärrynpyörä niin sanotusti, me opetetaan se kahdella eri tavalla. Se on tosi huisi hauska temppu. Joo. Ja siinä kyllä kuluu aika kaverille. Mut hei, tästä kannattaa pistää se mieleen, että nämä temppukerrot, nämä oli nimenomaan niitä, että nämä on tarkoitettu, että menkää kokeilemaan. Paikka heti nyt tämän jälkeen, kun olette videon katsoneet, niin soitatte kaverille ja lähdette kokeilemaan pariko kärrynpyörää ja kaikkea muuta, mitä temppukerhoissa on tehty. Tässä kaverisi tartu häntä jaloista, jolloin kahdesta tulee yksi. Pyörimisliike on samankaltainen kuin normaalissa kärrynpyörässä. Jukka ei jaksanut nostaa mua. Mikä? Oi kato, tuolla on vähän isommalla kaarella. En tiedä niin kuinka oma selkä taittuisi tuohon. Viittaatko siihen, että mursit selkäsi tuossa? No. Viittaan siihen, että mursin. Tuutko niitä Amerikassa sarjan kuvauksissa selkeä? Just näin. Jarpilla on siis, ei todellakaan näissä temppukerhoissa murtunut selkä, vaan siellä Tuutko niitä Amerikassa kuvauksissa. Autostuntissa. Eikö ollut aika ketteriä jätki? Eikö ollut aika ketteriä jätki? Sanoit aika uskottavasti vielä. Ihan, niin kuin tää on timanttista. Mun mielestä tässä on kehitystä niin kuin edellisiin. No. Meidätti aika silleen kuitenkin, tuossa no on oikein siis huomaatko mikä rentous siihen niin, on löytynyt. Kyllä. Nyt ollaan se sauta tänne Sveitsiin Alpeille. Kuten näette nämä vuoret kohoo tuonne taakse ja tällä kertaa pyöräilyä. Tämähän on hauska, että tämäkin on kuvattu siis Seinäjoen Joukkilan vuorella. Se on se vaikka sama paikka. Sanottiin, että ollaan Sveitsissä, että monta juttua ollaan kuvattu Joukkiskan ympärillä. Joo ja mä siis harrastin tuolloin Alamäkimaasta pyöräilyä. Ajoin ihan kilpaa Suomi-kappitasoa ja siitä lähti sitä idea, että tehdään nyt jotakin Alamäki pyöräilyhommia kanssa. Joo, muut on mennyt jo! Ota kiinni! Joo!
Näitä vanhoja kun katsotte, niin hirveästi ei ollut kyllä kypäriä käytetty. Että ei, suosittelisin mutta, kuitenkin mutta, kypärän käyttöä kaikille. Toisaalta kun meillä ei sinänsä ollut pään sisällä mitään, mitä suojella. Mistähän tuo mummiska saatiin? Se onkin mysteeri. Hei, noi valkoiset Oakley-lasit, mitkä mulla on päässä, oli vaihtarina Jenkeissä. 97-98, sieltä osa. Jes! Kyllä vehkeet toimii! Wow! Katoi se kyllä, kyllä sä tykit itse mummiskalla hyvin, mummiskalla. Hyvin pysyt pystyssä. Mitä jousia tarvii? En tiedä menisikö enää tavallaan. Wow! Extreme mitä sä huudit? Extreme Dutchery! Tuolloin kun näitä kuvattiin, niin ei mulla nyt ihan täysin kotoinen olo ollut ton kameran edessä. Että. Niin eikö se ole enemmän? Kyllähän Jarno on aina viihtynyt enemmän siinä niin kuin kameran toisella puolella ja siinä ideoinnissa, mutta antoi kyllä kaikkea sitten kuvauksissakin, kun se paikka tuli. Tää oli ihan hauska tehdä tää hyppi tällä tavalla. Paikka oli ne hiekkahypyt, tuot on käyty laskee lumilaudalla mutamäkeä ja kaikki, mutta aika monta pystyttiin tekemään tossa, että kuinka hyvä säkä oli, että just silloin oltiin viety tuota pehmeitä maata sinne, että me pystyttiin hyödyntämään se. Kyllä mä vähän sanoisin Jarno, että sulla on ilmasloppu usko kesken, että hylkäsi pyörän, ehkä yrittänyt sillä lailla niinku, niin kyllä mä nyt tän tästä hanskaa. Taitaa tää lainnua tässä. Tää Alppien aurinkokin alkaa pikkuhiljaa laskea ja kyllä tää tuo iltaelämä taas vähän pakottaisi tätä jalkaa, että kaverikin tuolla viitlinä ja ilman paitaa juoksentelee. Ei! OP, siellä ei ole vilattu. Se oli viuhannus. Ensi kerralla maailmankierto taas jatkuu, ehkä jopa galakseihin. Käydään hakemaan lisää tämän näköisiä kavereita planeetta Endarilta. Seuraavaan viikkoon, seuraavaan jaksoon. Mutta tämä on jotenkin hellyttävää, miten te juttelette katsojalle. Mitäs kuuden lisäksi luvassa? No katsotaan. Mihinkä mennään? Islanti. Tää oli kova päivä. Mutta on jännä miten hyvin nää, itekin muistaa vielä nämä päivät. On jotenkin muistan todella hyvin tämän kuvauspäivän. Siellä crossipyörä oli kaikissa. Niin oli, tuolle. Sillä ajeltiin. Ja kattokaa, sama rabbitin jänis. Siis varmaan oot nähnyt tuon jäniksen aika monessa TV-omassa tällä hetkellä. Että uskomatonta. Niin. Se on erilainen. Tuo jänis on kuvattu sillä lailla, että me oltiin Ämmälänkylään menossa. Majoin, ei kun Jarppia jo. Jarppia jo autoa ja mä kuvasin. Oli ilta. Jännis tuli siihen valokeilaan. Mä sain siitä tosi hyvän sit kuvan, että se tosiaan jännis ei missään nimessä jäänyt auton alle. Siitä tuli niin makea kuva siitä, kun se juoksi siinä auton valokeilassa. Eli meidän siinä on Ämmälän kyläläinen jännis. Mä vielä jotenkin hehkutan tota, että mä hienosti jo tollon, siis meillä oli niinku se, että me puhuttiin suoraan niinku katsojille. Joo. Ja kiitettiin palautteista ja vastaavasta, koska ei kukaan tehnyt tollasta tolloa. No mut hei, superiso kiitos jälleen, että katsoit tämän videon. Tosiaan soita kelloa, jos et soittanut sitä jo tämän videon alussa. Eli pistä kanavatilaukseen, soita kelloa, kommentoi alle, mitä muuta haluaisit nähdä, mitä haluaisit nähdä siellä Dutsoneiden sivuilla, eli meidän sivuilla. No siinähän se tulikin paljon infoa taas. Nähdään viikon päästä. Lauantaina, kello 9. Kiitos paljon, moro! Ehkä tää oli...